Entäs tää vittu? Mitäs tää äijä? Eiku tää on random. Tää on joku random pallo. Älä please klippaa oikeastaan. Vittu finish! Menikö se me tosta äsken ohi vai menikö se haamu? Homo. Chef meni sinne. Vittu. Äijä, tajut sä, että... Joo, se on ihan Se muuttui näkymättömäksi. Se on tehty... Moro. Mitä? Mitä vittua? What? Otas tää Indirect, otas still täältä tää Indirect. Tää vittua ei. Voi vittu ei. Miksi sä teit noin? Se lähtee automaattisesti. Se on ehkä lähtee pois siitä. Voi vittu. Ei mä näin to. Ei mä lähti klippille. Vittu finish! Ukot! Minkä sä ei? Tää pitää koordinoida. Kumman saata? Anton tää aimo. AB-pistol. Mulla on tässä supras. Niin heitit sä tapaa. Hei. Kuulosti se ei tullut kopsista. Varmaan. Tulee aina. Kannattiin varoittaa sitä, että tulee alas. Se on käynyt. Ako. Älä syli mun päälle ei. En aatellut. Tossa on äijätä päässä. Mä en tiedä surroundaako ne sut, jos sä ländäät jo nyt. Niin että... Meillä on aika nopeesti. Joo, ländää. Mitä? Mä kuolen. Älä kuole! Hiila! Näkee vittu nyt tuolla. Mitä tapahtuu? Selvä. On ihan vittu hyvä. Oi vittu! Mitä? Puta mut alas. Häh? Joo. Noniin, se oli siinä. Äijä tippuu tänne Vittu. Vittu, se chopperi. Vittu. Tää on perseestä. Tää on. Minä! Mä oon täällä vittu kattokossa. Pääsit tohon. No joo vittu, mä en ikinä arvaa, että se on tässä. Ei joku kunnon jumpscare. Oi joo vittu. Äijä.